ryppynen punainen. Joo, Siirrytään vähän tänne päin. Tällä hetkellä meillä laitettiin video pyörimään tähän näin myöskin. Me tehdään videolisäystä tähän. Morjes. Tältä me näytetään. Näin komeita me nyt ollaan. Sitten kattokaa, kun laitatte SoundCloudista pyörimään, niin laittakaa tässä vaiheessa videolla. Ei me todellakaan radioon sovelluta. Pitäisikö teidän vielä tulla ehkä pikkasen lähemmäs, niin saadaan vähän homoeroottista latausta tähän myös. No niin, se on Ja näytte varmasti kuvassakin. taas vähän tuoleja tästä. Mut nyt jos tätä palkoa täältä sisäpuolelta vähän tutkii, niin siellä on ihan nähtävissä tällaisia tommosia kosteita helmiä. Ne on ihan silkkaa kapsaisiinia. Eikä. Se on innoittavaa, että se hikoilee sitä niinku infernoa sieltä Ei hedelmälihasta. ei se nyt kemiallisesti puhdasta sitä 16 miljoonaa Scovillea ole, mutta se on hyvinkin tämmöistä tiukkaa tavaraa on luultavasti tulossa. Tää on tosi fataalia, mutta maistetaan nyt pienet baitit tästä ainakin. En mä kyllä tätä rupea niinku kokonaan tästä ykkösellä. Otetaan pientä baittia. Kippis. Kippis. Ei ole vielä ollut suussa näin. Oi juma. Purasin ihan pienen päin. Kieli meni tunnettomasti. Aika sanoisinko välitön, että On. esimerkiksi Nagassahan kestää oma aikansa. Siinä saattaa kestää minuutti kaupalla, että se polte oikein kunnolla alkaa. Nyt huomaa heti, että alkaa ääni jo korottua. Tässä on semmonen niin välitön tulisuuden crescendo kitalakea kohti Back in My Throat. Polttaa kielen päässä. Tuo pala, minkä mä otin, se oli ehkä niinku halkaiselta millimetrin. Mulla sama osaa. Mä otin tosta semmosen 2 senttiä kertaa puoli senttiä Ei jumaa. soiron. Et täytyy sanoa, että mä oon jonkun verran chilejä syönyt. No en ehkä ihan viime aikoina. On jäänyt vähän vähemmälle, mutta en mä oo ikinä syönyt mitään tämmöstä. Ja jos tää polve nousee samaa tahtia kuin Nagalla sinne vielä varttiin tai jotain, niin, Niin se on aika pitkä kerran. Todennäköisemmin. Meillä on niitä yrjöpusseja täällä. niin mä en luultavasti oo enää jakson loppuhetkellä läsnä. Me voidaan tässä spekuloida tätä samalla kun me hikotellaan ja huohotetaan, niin tätä chili-harrastusta, koska monet puhuu siitä, että siinä ei ole mitään järkeä. Ja näyttäisi vähän siltä, että me nyt todistettiin juuri heidät oikein. Me ollaan typeryksiä. Totaalista hölmöyttä, äärimmäisyyden koettelua. Tää on vähän semmoista niinku ekstreme runkkausta vaan, että haetaan äärimmäisiä kokemuksia eri asioiden kautta. Saadaan päteen ja saadaan huomiota. Onko tää vähän niinku amputaatiopornolle runkkaamista? Et oo sanonut kiellettyä tabua ääneen, mutta kyllä se sitä varmaan on. Mutta tää polte kielen päässä, se on niin tarkka, se on ihan kuin neulan Niin on. pistos Siis sä tunnet jokaisen makuuhermossa ja atomin tossa sun ihossa. tämä menee melkein kvarkkiosastolle. Että No, jokainen kvarkki kipuilee. mä oon kohta valmis ottaa lisää, koska nyt se hävisi yhtäkkiä sieltä niinku tuli piste, mikä rupesi laajenemaan. Otettiin varmaan paljon pienemmät kuin Juha. Mä en oo ihan vielä valmis seuraavaan, että Ketäs tässä melkein... vaiheessa mä nostan ja haen vähän paperia mihin niistää. Nyt täältä alkaa jo kytkintä nousemaan. Tulee tämmöstä niisto. Enää 18 minuuttia tätä sekoilua. Pakko ottaa vielä vähän. Tää on siis aika miellyttävän makuinen, tää on silleen Makunen. Eino. Eino makuinen. Tää on ihan Eino makunen. Mutta on tää tosissaan, tää on niinku hikinen Ristus. tää. En Mikä tiedä, siinä? en tiedä erottuuko tuossa videolla, mutta nyt pitäisi saada soimaan se Pepe Wilberin Saat miehen kyyneliin. Kuka käy laittaa sen Spotifysta? Moruka Scorpion, sä oot miehen kyyneliin. Huhhuh. Näilläkin on monta nimeä täällä. Se helppoa. Joo, mä otan vähän vielä. No oikein. Taas semmonen tyttöpalavi. Kyllä tää jogurtin liikkiminen kieltämättä auttaa, mutta onhan se vähän kyllä Vähän tyttömästä. kyseenalaista joo. Vähän cheattaamista. Että pitäisi pystyä nauttimaan koko komeus, mutta on tää vähän ehkä liian överiä, että En mä tätä ruokaa laittaisi välttämättä. Jos sä et syö sen. tästä varmaan saisi niinku tyyliin kuution hyvin maustettua tomaattikeittoa. Niin. Kyllä se on aika paljon. Me ollaan vanhoja chilifestareiden
kävijöitä Tampereen chilifestareilta. Siellä on tullut käyttöä 2 vuonna itse asiassa. Ja ne on itse asiassa just nyt viikonloppuna menossa, että jos nopeasti kuuntelette, niin voitte vielä huomenna mennä. Tietääkseni ne on sunnuntaina. Onhan ne varmasti joo. Et me itse asiassa vietetään tällä niin kuin Espoon chilifestareita nyt Tapilassa. Tää on niinku tän illan meidän oma pieni. On tää kyllä niinku... Mä en edes halua tietää mitä tapahtuu, jos ottais ton kokonaisuuden palasen. Saatikka, että ottais koko hedelmä. Joo. Tää on ihan niinku doable tälleen pikkupaloissa. Mut mä jo kauhulla odotan huomisaamua, kun viihtyy seuraavan kerran tuolla Kun se sulloutuu kylpyhuoneen puolesta. liekkeen kerran. When you spread your butt cheeks. Levittää pyllyn puoliskoja. Veikkaan, että on jonkinnäköistä Ring of Fire-efektiä havaittavissa. Squeeze it. Chocolate dragon. Punch dragon. Mut joo, kyllä tää nyt Nagaan verrattuna täytyy sanoa, että nopeampi on tää niinku sykli. Kyllä se nyt on huomattavasti jo laskenut, laantunut, että nyt kun vielä hetken puhaltelen tässä, niin saatan ottaa toisen haukun. Se on muutamista sekunneista, kun se iskee. Ihan välitön. Varmaan Joo, sekunti. se on ihan niinku, se koskettaa ja saman tien. Joo, tästä saisi erittäin hyvän itsepuolustusvälineen. Hiersuu kuin naamasta. Siis kun vertaa habaneroa, jos sä pistät sen niin kuin koko bodiin, mistä se sanotaan? No, body-hedelmä, palko. Koko sen palon pistät suuhun, niin sä saat melkein mutustaa sen loppuun asti ennen kuin se alkaa polttaa. Joo. Tässä ei tarvitse kuin vähän hipasta kielen päähän, niin alkaa jo. Joo, todellakin. Tässä ei ehdi tekee välttämättä niin helposti ylilyöntiä, koska sulla alkaa leukava päättää kyyneleet valumaan, niin kuin se on niin kuin kurkussa edes se kyllä. tavara. Joo, en epäile kyllä hetkeäkään muilta alan harrastajilta kuulemiani pieniä kakomisreaktioita, mitä isomman palan syöminen saattaa tuottaa. Että... En mä edes halua testata nyt semmoista, koska mä voin kuvitella sen jo teoriassa. Täytyy, toi äskeinen biitti, minkä otin, niin siinä ei juuri ole siemen kiinni, että täytyy ehkä... Et uskalla syö kokonaan. En mä ainakaan nyt kerralla, vaan pienen tosta. Mitä ei helvetti, minkä palan sä otit. Tää oli paljon pienempi kuin se eka. Okei, tässä mä oon kyllä ottanut ihan tämmösiä Girl Scout-paloja. En mä kyllä vähän... Vielä tää ei ollut yhtä välitön enää. Mä en tiedä, onko se nyt taas suu jo niin turtunut. Sellainen välittäjäaineet siellä ihan jo Niin, kivun välittäjäaineet on loppunut. Nyt kannattaisi mennä nyrkkeilymatsiin tai ties mitä. Toi hajoaa tosta. En koske kyllä sormella tohon. Hajoaa koko palaa suuhun vahingossa. Joo, tää toinen haukku oli kyllä paljon tämmönen miedompi tavallaan. Että nyt se tuntuu lähinnä tuolla niin kuin kielen takaosassa ennemminkin. Se ei enää just siinä kohtaa, mihin se osuu. Sanoisitko myös, että back of my throat? En mä ihan vielä sitäkään sanoisi. Okei. Jossain sinne välimaastossa mennään. Mutta Tosi paprikainen, tosi voimakkaan paprikainen maku. Tässä on kuitenkin semmonen hyvin hedelmäinen maku. Sen mitä sitä kerkee maistaa ihan niinku nanosekunnin ennen kuin se tulisuus valtaa kaiken. Tämä on niinku luontoäiti hakkaa sua paprikalla naamaa ihan älyttömän kovaa. Maista tätä, saatana. Huhhuh. Tää kiteyttää. Jai, tottuu kieleen. Ja tässä vaiheessa toinen niistopaperi. Mies on ihan flyygelissä ja... Ai jumala, nyt sattuu kieleen paljon. Mä oikein livoin sitä chiliä kielellä. Kai se siellä nuolet sen ympäri huulia ja nenää. Kerro pippeliä sitten. Ai jumala. Nyt tää tuli jotenkin viiveellä enemmän tää toinen haukku. Se eka oli tosi välitön, mutta nyt alkoi vasta nousta se polte tästä jälkimmäisestä. Eikö nenä huskaa hyvin? Kyllä tää mukavasti ilmeisesti alentaa verenpainetta ja kyllähän tässä nyt ollaan ihan niinku terveydellistä toimintaa harrastettu. Tällä on varmaan ihan hyviä termogeenisia vaikutuksia. Aineenvaihdunta vilkastuu. Se on vähän huono asia, koska mä en odota sitä seuraavaa paskaa käyntiä. En tiedä miten vaikuttaa unensaantiinkaan nyt tässä lähitulevaisuudessa, että meneekö miten tonne aamuyöhön ennen kuin rauhoittuu. Mulla on kerran mennyt unet habaneron takia. Täällä syöttiin silloin.
Niin oliko se ihan vaan niinku närästystä tai semmoista vatsan vääntämistä? Joo. Se on helvetillinen se kivistys, mikä tulee välillä. Että, no silloin kun siellä sulla on mikä, kun sä oksensit se hapanero. Sinä yönä mulla oli ihan älyttömät kivistykset vatsassa. Todella innoittavan tuntuista. Se oli habanero plus lemon drop plus ajikristall. Puolustelen oksentamista. Niin, vähän semmosia miedomman sortisia, mutta sitäkin kun mättää tarpeellisen määrän, niin alkaa kertyä. Aika vauhillakin. Oi vittulainen. Tästä syvää huohotusta. Täältä tulee hyvin tämmönen aistikas tästä meidän loppujaksosta. Tunteikas. Joo. Voidaan myydä tää jollekin puhelinpalveluun. Jonkinnäköiseen palvelunumeroon. Ottaa sleepoverin pois. Laittaa murukaskorppienia suuhun. Oh. Puloa. Oho, vielä pitäisi 10 minuuttia puhallella. Tähän on varmaan hankala samaistua tähän jakson loppuun. Katsojat, tehkää kuin me, ostakaa lähikaupasta punaista pirkkachiliä ja ottakaa siitä millinpala suuhun, niin tiedät. Niitä on oikeasti sitä. Nyt on jäänyt vähän niinku jopa huimaa päässä. Laskiko verenpaine jopa niin paljon, että... Niin tää kun hengittelee tosi kovasti. Niin hyperventiloi. Niin. Tämähän on vaan niinku luonnon oma tapa. Sano, että älä jumalauta syö tätä. Ei vaan niinku, tää on niin vahva tää hedelmä, että tämähän on se puolustautumismekanismi tuholaisia vastaan. Niin kyllä täytyy sanoa, että ei toimi meille. Me tässä mistä syödään vaan. Niin, mutta mitä määriä ja mikä vaikutus sillä on. Ei tätä mieli mennä ottamaan sieltä mature puskasta ja syödä kilokaupalla. Ei. Niin kuin aika nopeasti tietäisi, että tähän ei välttämättä kannata koskaan. Mutta ne kuulijat kautta katselijat, jotka haluaa samaistua tähän, niin lähettäkää osoitteeseen Juha Luukka Mäntyviita 4 A17 02110 Espoo kirje, missä on sisällä postimerkillä varustettu kirjekuori, niin lähetän teille siemenen. Juha laittaa siemeniä teille kirjepostissa. Kyllä, laitan siemenet postiin. Ja voitte sitten ensi kesänä palata asiaan ja miltä tuntuu. Avata sen tahmaisen kirjekuoren ja palutella sitä sormenne välissä ja laittaa siihen ruukkuun kasvamaan Juha Luukkeen lapsia. Kasvaskohan lapsi, kun laittaisi sun siementää tuommoisen ruukkuun ja sitten sieltä kasvaa pikku luukki? En mä usko, että ihmisen biologia toimii niin. Jos tuleekin joku sun supergeeneillä... Eikö se haikara, joka tuo ne lapset? Eikö se olekaan kananmunista? Tai muista isoista kalevalaisesta? Jonkin sortin munista ne taitaa tulla. Niin ne. Ihmiset. Kyllä ei niitä kun tulisi suoraan munasta ne lapset. Virtsaputki. Siis suoraan munasta tarkoittaa siis suoraan peniksestä. Joo. Siinä olisi kyllä melkoinen, jos se jo pistää huutamaan kun sappikiviä poistaa, niin Tai katetrointi. Niin. Eikä sekään. Kusisen kun sikiö sitä, ai saa. Niinpä niin. Meneekin brasilialaiselle plastiikkakirurgiklinikalle synnyttämään. Mä väitän, että se on tää huohottaminen ja hengittäminen, mikä pistää pikkusen tajunnan niin herkille. Vähän semmoista tunnottomuutta alkaa mulla esiintymään, niin kielen puutumista, kitalain puutumista. Pientä semmoista. Kyllä kaikista Dorkin idea kello 23.12 syödä maailman tulisinta chiliä, jos meinaa yhtään nukkua en syödä. Itse asiassa, kun päästiin asiaan, niin meillä on tässä 20 ampullia. Jigsaota, joka on ehkä potentiaalisesti ensi vuonna se selviää, mutta se saattaa olla jopa vielä tulisempi. Se on ilmeisesti tällä hetkellä jossain mittauksessa, mä en oikein tiedä miten se toimii. Mittaajat on kuollut. Joo, siinä on joku tietty määrä, mikä pitää ensin kasvattaa tietystä tietyn lajikkeen chilejä, muutama sukupolvi ennen kuin se lajike on niin sanotusti vakiintunut ja että se voidaan mitata. Ja niin. nyt tämä Jigsaw ilmeisesti on riittävän vakiintunut, että se voidaan labrassa mitata sitten. Hyvä nimi sille chilille. On. Siis paljon kivempi tuo kuin Moruga
Butch T. Lesbian Dyke Scorpion, joka on niinku... No on sekin hyvä. Mä tykkään, kun se on se Ai niin, Scorpion. Piru vielä, mä muuten sanoin äsken väärin, että tää moruga olisi ihan vaan silkkaa nagajaloste, mutta tää nyt taisi olla jonkin soitin risteytys, mutta siis tää Jigsaw, niin se on vaan valikoimalla morugasta jatkojalostettu, että siinä ei ole ilmeisesti mun ymmärryksen mukaan risteytelty enää Miten ne niinku, mitään. mitähän sitten, jos on morukaa sitten, miten ne niinku jalostaa se lisää sitä hiittiä? Mitähän se käytännössä tarkoittaa? Siis ne valitsee parhaat. Ne ottaa, Kun menee. mittaa palot ja katsoo, että tää oli kaikista tulisi. Sitten niin, ottaa ne siemenet. Niin, että ne ottaa niinku ylivertaisia, niin, laittaa sitten. tekee niin jälkeläisiä. Kyllä. Tekee puhdasrotusta. Se on kun natsi-Saksan meininkiä siinä, että jalostetaan. Vähän tämmöistä eugeniikka-meininkiä. Että... Siitä vaan Jukka Fatali Kilpiselle terveisiä, että hienosti You tehty Nazi natsi. bastard. Se on varmaan joku Mengele uniformun päällä. Niin, siellä Chilifestalla. Niin. Huhhuh. Tästä ottaa vähän baittia. Ei tää vielä polta missään. Ei ollenkaan. Lisää lähtee. Mä en uskalla, mä kunnioitan tota niin paljon, että mä enää uskalla koskea siihen. Pitäisikö... Sitä leikkaisi vähän jollain. Eikö se ole ihan kunnon Kun pala? tosta kun ottaa, niin se lähtee irti tuosta tikusta. No syöt sitten kokonaan. Vituut. Otetaan semmonen 5 minuutin loppukevennys, että sä veät sen koko ajan, me naurataan. Sitten elvytätte mua. Kuka on käynyt ensiapukurssin viimeisempänä? En mä käynyt ikinä. Mäkä. Hyvä. En mäkään. Mutta eikö meidän ensiapu tuon nämä jogurttipurkit tässä? No, jotka on loppu. Hienosti meni tässä puoli kiloa. Nappa makeiselta veitsi sieltä yläluotasta. Mä Mitäs leikkaan. mennä tehdä sen? Mä... No, siinä on se leikkuulauta, on siinä sen paperin alla. Että ehkä Jos voisi siinä ottaa. joku... Niin se kannattaa sinne mennä tekemään. Niin. Että... Siinä paperilla on ne siemenet, että älä kaada niitä. Oho, joo, mulla meni kyllä tuo jogurttipurkki jo niin vähin, että en uskalla enää ottaa lisää. Että nyt on jo saavuttanut jonkinnäköisen tämmöisen Käsitys CSV on. tilan. Että Ei vaan- sen tiedän, että näistä ei saa korviketta näille täytetyille jalapenoille, mitä Ei. uppopaistetaan Gringoslokosissa. Se olisi aika hauska källi, kun olisi kokkina jossain semmoisessa mestassa, sit kun siellä tosiaan on näitä friteerattu shitti, Joutuisi friteerattu. niin oikeuteen. Laittaisi tommosen. Kyllä se niinku, mä luulen, että jos jollain on joku sydänvika tai muuten jotain verenpaineongelmia tai muuta, niin sit kun antaisi tommosen niinku friteerattunakin, niin se olisi aikamoinen killeri jonkun vanhuksen vartalolle ja elintoiminnolle Niin ja sitten kun vielä chilissä on se kiva puoli, että jos se on niin lämpimässä ruoassa, niin se on entistä tulisempaa. Joo, se avaa sitä. Sitten siihen korkeaseen polviaan. Tuli, mä kunnioitan tätä niin paljon, tätä kasvia. Tervehdytköstä kuin majuri joukkoja. Kyllä. Rynkkyselässä. Mutta se ihan vaan vinkkinä kaikille chiliä vähemmän käyttäneille kuuntelijoille, että kun leikkaatte chiliä, käyttäkää kumihanskoja. Ja älkää koskeko genitaaleja viikkoon. Varsinkaan partnerinne vulva. Ei kannata. En ole tehnyt semmoista, mutta mä sanonut, että jos joskus vähän unissa kopeloi haaroväliä ja on nagaa leikannut vaikkapa, niin kyllä sen tuntee heti. Maagisen kosketuksen. Enkelin kosketus. Ikävin on ehkä silti se, vaikka genitaalialueen hierominenkin saattaa joskus olla epämukavaa, niin silmät ja nenä jostain kumman syystä on hyvinkin herkkiä paikkoja, että sitten kyllä itkettää. Joo, pakko kertoa se anekdootti, kun oltiin pelaamassa kännis pokeria Jyväskylässä ja me nautiskeltiin nagajauhetta tuubista ja sitten paljan sormin tiksuna tietysti siinä ja sitten mä rupesin kaivamaan silmiäni yhdessä vaiheessa ja sitten yhtäkkiä rupesi silmää koskemaan ja vähän niin kuin menin kiinni ja sitten pojat mä menin vessaan tuskailemaan ja ne kaatoi mulle silmiin vanhentunutta maitoa vai piimääksi se oli. Maito. Se oli ihan, Kyllä me baariin mentiin vielä selkeä. totta kai, paskat tuossa baari. Olitko semmoinen hyvin tämmöinen herkkis, tunteellinen mies siellä, silmät turvoksissa itkusta? Jo baariin mennessä oli. Ei edes tarvinnut niitä perus 10 pakkeja ottaa sieltä. Hellä, mutta päämäärätietoinen pois työntäminen tanssilattialta. No, ei siinä. 2 minuuttia tässä. Tyhjäkäyntiä. Verran purasin sille, että se meni suoraan niin kuin nieluun. Nyt on back of my throat. Joo. Mut se on yksi hurja se
teinipoika YouTubessa, mikä on ihan sama mitä, että sille se vaan niinku ottaa kokonaan, se rupeaa vaan rouskuttaa. Se on tehnyt, no en mä nyt tee kymmenistä, mutta toista kymmentä chiliä se on arvioinut. Se on näitä jalosteita tai sitten tuoreita. Ja sillä on ollut aika HC-kamaa siellä myös. No, siltä varmaan puuttuu Sillä on toleranssi ihan joku valtavan välittäjäaine tai joku, että Se on ihan järeitä. siis se vaan syö nyt. Kyllä se niinku rupeaa sitten jossain vaiheessa yski, kun on joku vähintään nagaa-tyyppinen, mutta niinku ennen sitä se ei oikein reagoi. Se on ihan yksilöstä kiinni, miten sen tuntee. Ja, niin. Ja tietysti myös niin kuin chili-yksilöstä. Kyllä. Tässä nyt oli aika tasalaatuinen erä varmaan, kun samasta palosta päästiin kaikki siipaleet ottamaan, että sikäli vertailukelpoinen. Että yhteenvetona aika riittosaa. Kyllä. Teknologia on hyvästä ja chili on riittosaa täällä. Uskonto on jees. Ja paremmin kannattaa mennä. Ainakin sieltä saa sukulaisilta rahaa. Niin, se oli kyllä 1000. Se 1000 markkaa tuli. 1000 markkaa. Oliko sulla markkaa? Olihan se. Mut nyt näyttäisi. Ei sulla. Eikö ollut? Young boy. Young boy has a lover. Meidän kello iskee jo 90 minuuttia. Kiitetään seurasta. Me kiitetään Kiitos, erittäin Juha. paljon vierasta Juhaa. Oikein hieno Tuttua vierasta. lähetys. Kiitos. Ja ensi kertaa me tehdään ensi jaksoa heti kun pystytään. Palautetaan tästä. Olkaa nätisti. Hyvää Hei yötä. hei. Hyvää yötä. Jatkaako video? Mä oon